tervehdys. Piti tulla oikein tänne riehumispaikalle katsomaan, millaista tuhoa saa aikaan porukka, joka erehtyy juhlapaikasta vaatimattomat 180 kilometriä. Nimittäin, kuten tunnettua, jääkiekon maailmanmestaruutta juhlittiin Tampereella, mutta helsinkiläiset kaatelivat aitoja täällä Mantan patsaalla ja kiipeilivät kappelin katolla. Aivan äsken jälleen rakennustyö oli edennyt siihen pisteeseen, että kappelin katolta heiteltiin täysinäisiä kaljatölkkejä alas turvaan ja tarkasteltiin myös kappelin vahinkoja. Tämä nyt pikkuisen erikoista meininkiä, jota edes satamaan ankkuroituneet Naton sotalaivat eivät kyenneet estämään. Oli varmaan turkki kieltänyt senkin. No, Tampereellahan kesti noin 3 sekuntia ratkaista se ongelma, että Northbackin suihkulähde katettiin suojakuvulla ja siihen viereen tehtiin sitten tavallaan uusi suihkulähde ja juhlapaikka tamperelaisille. Kerranko sitä nyt joku erehtyy juhlapaikasta sen 180 kilsaa? Kuten tunnettua, pääministeri Sanna Marin juhli Suomen finaalimaaleja viinilasi kädessään. Ja tämä sai jotkut neropatit kyselemään, että saako siis jäähallin aitiossa litkiä alkoholia. Tämmöisen kysymyksen esittäjä ei tosiaankaan ole varmaan käynyt jäähallissa ainakaan 30 vuoteen, kun semmoisia kaljahallejahan ne nykyisin oikeastaan ovat. Pääministeri Marin on sittemmin matkustanut Bilderberg-ryhmän kokoukseen Yhdysvaltoihin. Mediassa tätä Bilderbergia on tituleerattu jostain syystä salaperäiseksi ryhmäksi, vaikka aikojen alusta lähtien Bilderberg-kokouksiin on kutsuttu myös toimittajia, ja taitaa siellä nytkin olla Helsingin Sanomien vastaava päätoimittaja paikan päällä. Et jos seuraavan kerran tätä salaperäisyyttä halutaan selvittää, niin kannattaa varmaan kysäistä toimituksessa, että josko vastaava päätoimittaja vastaa. Kokoomuksen vauhti Ylen mielipidekyselyissä ei näytä hiipuvan, ja kun SDP tulee hyvänä kakkosena, niin näillä käppyröillä sinipunaa on kyllä vaikea ohittaa. Tosin jotkut kokoomuslaisetkin ovat huomanneet, että luvuissa saattaa hiukan olla Niinistö lisää. Ja nyt tietysti tästä on saatu aihe jo käynnistellä seuraavaa presidentinvaalikisaa, jonne on ehdotettu jo politiikan ulkopuolisiakin ehdokkaita, kuten Mika Aaltolaa ja tuoreimpana tietysti Leijona päävalmentaja Jukka Jalosta. Tietysti voisi ajatella, että Sanna Marin puolestaan ryhtyisi vaikka sitten Leijonien päävalmentajaksi. Mutta jos nyt tämmöistä boksin ulkopuolista ajattelua harjoitetaan, niin miksei Vasemmistoliitto pyydä ehdokkaakseen vaikka puolustusvoimien entistä tiedustelupäällikköä kenraali Pekka Toveria? Nimittäin olisihan se aika reppavaa vaalitenteissä, jos olisi kenraali Toveri VAS. Tässä viikonvaihteessa juhlitaan koulujen päättymistä. Onnea kaikille koulunsa päättäville ja valmistuneille. Älkää kaatako patsaita.